Hei, nimeni on Marita Tuomala ja toimin lehtorina Tampereen ammattikorkeakoulussa liiketoiminta- ja palvelut-yksikössä. Esityksen aiheena on Minäkö brändi, osa 1, oman osaamisen tunnistaminen. Oman osaamisen sanoittaminen. Osaamisten ja vahvuuksien tunnistaminen on keskeistä urasuunnittelussa. Osaaminen on moninainen kokonaisuus, joka koostuu tiedoistasi, taidoistasi ja persoonallisista ominaisuuksistasi. Urasuunnittelussa on tärkeää miettiä myös omia arvojaan, unelmiaan ja kiinnostuksen kohteita. Näiden avulla löydät työurallesi mielekkään suunnan. Persoonallisuudellasi on myös keskeinen merkitys urasuunnittelussa ja työnhaussa. Kun haet töitä, sinulle esitetään usein persoonallisuuteen liittyviä kysymyksiä, kuten kuvaile itseäsi, mitkä ovat vahvuutesi ja mitkä ovat tärkeimmät ominaisuutesi. Osaamista voidaan jaotella monin eri tavoin. Suomen ekonomit jakaa osaamisen 3 luokkaan. 1. Ammatillinen osaaminen. On koulutuksen ja kokemuksen kautta syntynyttä osaamista. Ammatillinen osaaminen liittyy ammattiin tai työhön, esimerkiksi opinnot, projektit, työkokemus, luottamustehtävät ja harrastukset kerryttävät ammatillista osaamista. 2. Yleiset työelämätaidot ovat ammatissa tai työssä tarvittavia taitoja, jotka vaihtelevat ajan myötä, eivät niinkään tehtävittäin tai toimialoittain. Viimeisimpien tutkimusten mukaan tärkeimmät työelämätaidot ovat tällä hetkellä halu ja kyky oppia uutta, ongelmanratkaisukyky, luovuus ja tunnetaidot. Samalla kun digitaalisessa maailmassa pitää osata käyttää uusia teknologioita, tarvitaan myös hyviä vuorovaikutustaitoja, kielitaitoa, organisointikykyä, projektinhallintataitoa, innovatiivisuutta ja verkostoitumisen taitoja. 3. Itsensä johtamisen taidot ovat usein ihmisen luontaisia taitoja, mutta niitä voi myös oppia. Ajanhallinnan taidot, asenne, muutoskyvykkyys, priorisointitaidot, suunnittelutaidot ja tavoitteiden asettaminen ovat tärkeitä taitoja tämän päivän työelämässä.